2, 3. Me trollipeikot. Olemme ottaneet näytöohjelman juuri uunista. Siinä oli kaverini trollipeikko huon piirrely. Mutta nyt katsotaan, koitetaan vähän viidentää sitä. Sitten voimme testata sitä. Varsin kuuva. Hyi, ai se paska. Lähisitä saat. Samperi. Siinä. No niin. Trollipeikot yrittää laittaa näyttistä, joka oli uunissa hetkessä. Otettiin jäähtyvästä. Niin nyt koitetaan laittaa se kiinni. Kun tämä minun kaverini siihen vaan pystyisi. Niin. Näyttishän on Nvidia GT vittu en muista. Siellä on muuten hieno kotiosana minun trollimaisella ystävälläni. Löytyy juttuja. Noniin, sekaisin toivon. Minusta tuntuu, siellä viimeisen piuha kiinni, niin se on siinä. No niin. Sitten ruuvaillaan se kiinni ja hetken päästä kokeillaan. Trollipeikot on laittanut koko tunnin näyttiksen kiinni. Ja nyt katsomme, mitä tapahtuu. Ja, no niin. Surisee aivan himmetisti. Nyt sanottaisimmeko vaikka näin, että näyttää hyvältä. Mutta oho, mitä tämä on? Mitä tämä on? Onko trollipeikot onnistunut kokkaamaan näytönohjaimen kuntoon? Siinä näemme Iron Windowsin käynnistyvän. Vierillämme on iPad 2 ja urheilujuoma. Ja sitten sehän toimi, mutta ensin kuvaamme ESää. Herra Jumala!